Pieke 2 Ohovio. Hän ei laittaa Ohovio kai sen yhden. Joo, kiitos. 40 sekuntia hiljaisuutta, mutta siis pointti oli se, että pieni chattikeskustelu tuossa oli tosiaan. Eikä ole ihan väsynyt meininki, kun pelattiin tätä paskaa. Hä? Hieno väistö. Näittekö? Ei ehtinyt alien tippuun päälle. Niin kun mä mietin, että missä se on se waste-paska kolmonen. Niin mähän kävin siellä jo, koska se oli ihan checkattu juttu, että siellä on käyty. Niin mä kattelin vähän sitä mun striimiä. En mä nyt enää muista, kun mä katsoin sitä yöllä, että missä se oli se waste paska kolmonen, mutta katoipahan kuitenkin, että teknisesti mä oon käynyt siellä. Sinne mennään siitä yhdestä huoneesta. Mä en enää muista, mikä huone se oli. Vähän äkäinen aloitus oli taas sitä. Oho. Heti kun kattoo johonkin. Miksi kyllä täällä ventissä menee tolleen makoilemaan? Toki kyllähän tää lentää pelkäs shieldeen aina, että tähän osuu muutenkin. Että kai se on sitten vaan se... Täällä ei oikein voi lentää pelkäs shieldeen, niin sitten... Mitä sitten lentää vessaan vissiin pelkäs shieldeen? Yhtäkkiä tuli kauhean paska, että pelataan ensin. Niin eihän se tää huone on, mistä mennään sinne. Puhelin kilisee taas. Ja ikinä koskee sieltä kattoa. Jostain syystä mun IG-riissi on taas lähtenyt uudelle kierrokselle. Siihen oli joku 11 000 katselukertaa, nyt siihen taas... Sitten se kuoli vähän, niin kuin nyt se on taas alkanut lähteä käyntiin, niin... Mä olen fiilis, että olisi se nyt voinut antaa jo kuolla, se nyt niin hyvä. En tiedä, kuka sen on nyt jakanut, kun sitä noin paljon yhtäkkiä... taas tykkäillään. Että joka 5 sekunti tulee joku pitu ilmoitus, että käy se ensin pitää ääniä on tietysti päälle, mutta niinku... Tulee semmonen push notification tohon. Tulee, että joku kaveri on ottanut yhteyttä, jossa ikinä ei tule. Pitäis pistää ne push notification kyllä pois päältä tommosesta. Nautitaan nyt hetken kuuluisuudesta. Ei jumaa! Aivan salettiin oli vielä mahtunut ottaa kiinni siitä putkesta. Tää on kyllä ihan pelattava peli. Tähän on päässyt vähän sisään. Pitää vaan alkaa käyttää noin ohjainta pikkuhiljaa, kun alkaa tulee näitä tämmösiä pelejä, missä alkaa olla nappeja niin paljon. Tässäkin on jo 6 nappia, mitä pitäisi käyttää. Ja kyllä se nyt vielä menee tossa ASD ZXC akselilla, mutta... Helpompaa alkaisi olemaan ohjaimella, niin kuva käyttää liipasimia. SNESissäkin on kuitenkin ne liipasimet siellä ylhäällä. Mr. High, voi vittu. Pienet on kyllä innoittavia, niitä ei saisi olla. Muu on ihan fine. Ole please tämä. Jes, se taisi olla tää. Nää on spawnannut uudestaan nää munat tänne, koska... Mä menin tänne ennen sitä tehtävää. Tää vähän typerä toi... tietokonesysteemi, kun... Siitä yhdestä tietokonehuoneesta näkee vaan sen yhden jutun, mutta tännekin mentiin semmosen huoneen läpi. Tavallaan, että onko sit jossain tää semmonen tietokone, mistä näkee tän mestan jutut. Vai mimmonen homma. Koska... Miksi noi ei kuole? Sen takia, kun ne tuolla munien takana suojassa. Helvetti. Se on vähän ongelmia tässä pelissä. Tää on ihan täydellinen.
voisi tuhlata kaikkia mun tota liekin heitin fuelia. Sitä paitsi vaikka mä tuhoan näitä, näitä tulee silti lisää, niin mä en ymmärrä miksi tehtävä on tuhota noita munia, kun näin mä siitä ei mitään hyötyä. Ehkä ne luulee, että siitä on hyötyä, mutta siitä ei oo. Mä voin kertoa teille nyt. Vittu kun noi munat antaa joku ihme suojan noille. Mitä järkeä tässä pelisuunnittelussa taas? Jakso! Jakso. Katos saatana. Mut se taisi olla siinä, vai onks tää ylhäällä? Noin, nyt se oli siinä. Mun mielestä se tehtävä oli vähän niinku tässä näin. Jeep! Jeep! Ei vittu, kuoliko mä? Game over, meinaa semmonen homma tosiaan, että jostain syystä tohon tulee nyt niinku 5 minuutissa joku 100-200 katselua tohon kelaan. En tiedä miksi. Mutta nyt me tiedetään mihin pitää mennä. Tää on vähän brutaali peli siinä mielessä, tässä on yksi elämä. Mut sit taas toisaalta, kun tässä saa aina loputtomasti enkkuja, kun ne kaikki spawnaa tavarat uudestaan, sieltä infirmarista saa kaikkea vittu medikuolla onkin. Painoi hyppynappia enkä ampumisnappia. Niin, sieltä saa loputtomia sit niitä enkkuja ihan sikaa, sieltä saa aina ladattua täyteen, jos se jaksaa sitä kautta mennä. Et silleen ymmärtää ton, että tässä on yksi elämä vaan. Oikeastaan ihan hauska toi yhden elämän taktiikka, ja sit pitää välillä käydä vähän hiilannut, mut siinä vaan sit hypärät pitäisi aina jaksaa mennä siellä. Toki voi pelata myös silleen, ettei jotain osumia, mutta mä en osaa pelata silleen. Kello on 14.50 nyt ihan vaan, että vähän tossa... Eiku mistä mä menin sinne? Hopp. Täältä jostain. Sitten mä muistan sen reitin ehkä, mistä sinne mentiin. Nähdäänkö se kerätä nyt täältä kaikkea? Kun sieltä saa sit sieltä ite The Mestasta aika hyvin kuitenkin. Oliko se tänne? Vai oliko se toi toinen sun? Jotain piti käppäillä. Ei sekö tänne ollu? Se oli siis toiseen suuntaan, mutta täältä ei päässy enää ylemmäs, sitä mä mietin. Et ei tää oo ihan max drop, mutta otetaan tosta nyt vaikka noin. Se on ihanaa olla lomalla. Eilen oli niin hauska päivä ja tänään sitten on vaan vähän kotona hengellä. Mä oon niin väsynyt siitä eilisestä. Kyllä mä tänään vielä renkillä itteni posautan illasta. Sitten kun tulee vähän viileempää ja mummot katoo sieltä. Saa rauhassa tehdä jotain ylämäkijuoksua. Sitten joku mummo ja puuderi ja kauppakassin kanssa Turtolan City Marketista. Tiellä. Mob Psycho 100:stakin tuli toinen jakso tänään. Kolmannen kauden toika jakso. Se on hyvä sarja, kannattaa katsoa.
animea siis, jos joku ei tiedä. Siinä se varoituksen sana kaikille, jotka animea vihaa. Voisitko mennä niistä... ikapuista pois? Vitu... Miten se teki tommosen nykäsyn lopussa? Mä luulen, että mä ehdin väistää sen nätisti. Ei ollut väistöviike, se sitten oikea. Noin, nyt me ollaan taas tää. Tässä on niin pitkä range, ei vaan kannata mennä tonne lähelle, kun kerti sitten. Noin munat suojaa noita pikkuettiäisiä. Voi helvetti! Tulee näitä ikapuuteissa peleissä on kyllä. Tässä voidaanko hypätä, tiputtautua noista pois. Mikä siinä on niin vaikeeta tehdä näistä jotenkin käyttikset? Ja kyykkyyn meneminen on kanssa yksi toinen. Saakelin työmaa välillä. Ne munatkin, kun ne voi tuhota vaan silloin, kun ne on aukeamassa. Tai auki. Se on kanssa jotenkin vähän... typerä juttu. Ehkä. Tuolta saa onneksi liekki heitti meille lisää hommeleita, niin ei haittaa vähän tuhlata. Menen tonne oikealle myöhemmin sitten. En muista oliko siellä mitään. Tipuin kyllä laavaan aika selvästi, mutta ei osunut. Hitboxit olivat puolella. No niin, auetkaa. Innoittaa noita tommoset, että ehtii ampua se, mutta se ehtii myös osua suhun. Ei, mistä te sinne tulitte? Ei voi tulla koko ajan lisää. Mitä helvettiä? Mitä vittu? Mistä ne tulee? Vittu typerä peli kyllä. En hyväksy yhtään. Aha. Niin kyllä just tommosilla typerillä pelisuunnitteluteknisillä jutuilla kustut tääkin peli. Muuten ihan käytti se hyvä, mutta... kyllä mä ymmärtäisikin... koulataan näitä samoja paikkoja koko ajan, että vihut spawnaa aina uudestaan, mutta niitä pitäisi spawnata uudestaan vasta sitten, kun sä meet pois tästä huoneesta tavallaan. You know what I mean. Ei tuolla ollutkaan mitään. Et niin kuin nyt mä voisin juosta vapaasti takaisinpäin. Se olisi mun mielestä hyvä. Jaksaako tää hypätä? Uskaltaako? En mä viitti. Koitetaan nyt mennä tää läpi. Eihän se nyt sinne sitten... hypänny enää siitä. Oli vielä herreillä. On tuolta vauhtia. Ei vahingossa kuse sitten. Sitten terminaali kiskasee joku save. Ha? Näylää vielä. Nyt ikapuut on vähän hankalia, kun voi mennä kyykkyyn niitten vieressä mitenkä. Jos tässä hinkuttaa niinku tämmönen oikee korkeus. Ei oo helppoa. Mut sais henkkuja. Hei, ihan oikeesti. Toi on kans jotenkin ihan... ja miksi noi ei kuole tuolta katossa, kun niitä grillaa? Tää on paskat hitboxit noihin pieniin aina välillä. Satana. Syvettää. Siis kun tommoset pienet viholliset on aina kaikissa peleissä ne ärsyttävimmät,
Niin sit jos niihin ei niinku, niitä ei saa smoothisti tapettua, niihin ei saa jotain hyvää touchia tai tommos niinku hitbox-menoa, niin... Tota alkaa leikkaamaan muuten nopeesti kiinni. Unohdin sekä enkuista paljon apua. Ja totta kai mä en käsitä, miksi noi räjähtää tolleen. Mitä robotteja on? Tai ei mikään termi, mutta on alien. Ne on niinku biologisia yksiköitä. Noin sitten johonkin terminaalille seivaan. Voitais mennä vaikka sen infirmarium kautta hakee enkkuja. Sen nimi ei oo infirmary tässä, vaan se on joku medic. Joku. Didi. Didi. Eikö mukaan ollut tehtävä vielä tehty? We've gotta fry all the alien eggs in waste area 3. Okay. And alien corridor 1. Mun pitää vielä mennä alien corridor 1iin. Mikä helvetti on alien corridor 1? Alien corridor 1. Waste area 2. Medic bay. Medic bay se oli nimenomaan. Alien corridor 1. Mine area, medic bay, cell block, terminal. Terminal, medic bay. Eli se on joku semmoinen, mistä mennään jostain huoneesta mennä. Alien corridor 1. Sehän on tossa vasemmalla. No vittyyt. Pistetään tuota savea ja mennään vasemmalle. Niin. Joo, näyttää ihan siltä. Hei, ihan oikeesti nyt. Osun niihin. Aha, se ei juuri. Ja takaa tulee nyt jostain syystä, vaikka sieltä on tuhottu kaikki muu. Hei nyt. Tää pelisuunnittelu ottaa aivoon. Mistä te tulette? Mitä jälkeen tuhota noin munat oikeesti, kun lopun vihollisten tuo? Joko se oli siinä? Eikö se voi vieläkään ollut siinä? Ja mistä nyt vielä voi hevo paska? It's a blasted nursery down there. We've got a fry all the alien eggs in waste area 3. Joo, tehty. And alien corridor 1. Ei, onks siellä muka kolme jossain vielä takana? Mitä helvettiä? Miks mä mennyt sen päätyyn asti? Mä en sit varmaan mennyt. Mennään takaisin siihen. Toivottavasti ne kaikki munat on spavannut sinne uudestaan. Katoo, ei oo. Toivottavasti ne tän tehtävän jälkeen ei myöskään oo spawnannu uudestaan näinkin. Kato! Miks mä oikeesti mennyt tänne asti? Mitä helvettiä? Vähän outoa. Tämähän jatkuu ihan sika pitkälle. Mä oon varmaan kattonut, että toi tommonen seinä, mä oon se eteen. No nyt! Joku tommonen budu. Niin onks se vähän niinku mission complete. Haluanko mä mennä tänne tutkiin mitä täällä on? Okei, toi tää on joku hei. Mikä tää asevarasto, tiiättekö? Miksi semmoista kutsutaan? Englanniksi.
Kätevä. Babadabababababab. Se on toi tutka varmaan, mikä tuolla piipittää. Mä haluan ottaa sitä näkyviin, mä kiinnostun yhden. Oho. Mennään medikpäin. Kuipi... Oi, tää on jotain lianeja, missä voi roikkua. Pitää mennä Medic Bayhin. Käydään se. Joko? Joko? Joko! Power Link up. There's an ignition unit in waste area 2. Sinne mä saan mennä. Let's grab it and connect it to the generator in assembly hall 1. Aa! Se on tohon tota varten, kun mä mietisin heti alussa, että mikä helvetti toi. Accept mission. Eli. Waste area 2. Eikö se on niinku ihan... Tässä ylhäällä. Waste area 2 ja assembly hall on tossa. Joo, tää käytävä vaan. Helppo kuin heinänteko. Sit se medic bay vaan jossain vaiheessa ihan vaan, ettei unohdu. Täältä joku osane. En mä oo että tarvit tähän luoteen. Joo, 14 lipasta. Olisiko noin saanut tehdä? Ei. Teipä silti. Didi miidi päälle, didi et miidi on kiilti. Mariska laulu. Tai laulu. Se enää tolleen laulu. Kuoli. Mitä helvettiä? Se tulee loputtomiin noin tolle. Selvä, joo. Terve. Tää peli on buginen paska. Mä en tiedä, onko se olisi buginen paska. Kunhan tässä siis on tässä emussakin. Emuloinnissakin omat juttuunsa, että eivät tätä aluperin toiminut edes tolleen. Mä menin nyt Medic Bay. Mä luotan, että mä löydän sokkona jonkun semmosen. Löysinkin sokkona. Tähän pitäisi olla mun mielestä vapaa noista pikku paskiaisista. Hei, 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 osu! Miten vihollisia ei voi osua, niin mä oon pois täältä apua. Liikaa pieniä paskiaisia. Pitää vielä katsoa tätä kattoa, kun sieltä valuu noita kusitippoja. Sitten ylös. Ylös vaan niin, niin paljon kuin lähtee. Ja mennään ylös sitten. Se voi yhden tikapuut olla niin verenpainetta nostattavia jossain videopelissä. Ei. Tää hyöty on taas käydä siellä Medic Bayllä. Mä kyllä se ei vaan tähän, koska mä et oo jaksanut käydä siellä Medic Bayllä kuitenkin. Ei ehkä ihan niin absoluuttista. Absoluuttinen kuin ihan väärä termi tohon, mutta siis... Ei oo sit mitään kauheita hinkuttamista, koska... Edelleenkin... Nää vanhemmat pelit on tämmösiä tutkimusmatkoja vaan, että paskaa on tehty ja... kidutetaan itsemme, koska nautitaan siitä.
Minkäs näköinen se esine on? Toi! Ei. Tarvitaan mennä alaspäin. Tämähän tämmönen peli, ettei kannata väkisin jäädä taistelemaan, kyllä oikeastaan kenenkäkään. Sitten Assembly Halliin, eli Assembly Halliin. Hässi Hallit. Ja pääsikö tästä hyppään ylös? Jostain pääsi hyppään yli, mä haluan ton liekin heti. Fueli. No, en jaksa pohtia, mutta jossain oli semmonen, että pääsi seinälle. Sitten Assembly Hall 1. Oliko se nyt tää? Joo. Se nyt oli tää. Mun mielestä se on toikas, kun tässä on toi tiputuskin. Tästä pitää mennä oikein. Aha, no ei sitten tapeta ketään. Näin. Noin. Mitäs sitten, kun se on paikalla? Mennäänkö sit vaan sinne terminaalille taas? Tää kohta, missä spawnaa toi alien. Todella vittumainen näin. Ainakin siinä edellisruunti. Nice! Thrust wires. There are two blown fuse boxes and a broken junction box in waste area 2. Joo. Junction box. Three-phase fuse box. Three-phase fuse box. This place is falling apart. We'd better get down there and repair them before we lose all power. No, onks tää nyt vähän menetetty peli muutenkin, että kannattaako? No, eikö se kakkonen nyt oo se sama toi waste area? No, samaa mestaan sit vaan, selvä. Ei siinä! Nytkö täällä ei sitten tuu niitä alien? Käsittämätöntä. Eka niitä spawnaa niinku jatkuvaisuuteen loputtomiin ja sitten niitä ei tule. Tää on hyvä peli, tässä on ihan hyvä tunnelma, tässä on ihan hyvä pelattavuus. Toi vaan toi vastustajien loputon spawnaaminen on ihan typerää ja kusista touhua, mutta muuten hyvä. Muuten, like it. Tikapuut on toki vähän ongelmalliset edelleen, mutta se annettakoon anteeksi, kun tää on niin vanha peli, mutta on, kyllä tähänkin aikaan on osattu tehdä kuitenkin toimivia tikapuujuttuja, että ei se niinku mikään tekosyy ole. Noin, tota mä oon vähän kaivannut. Ja sit tähän just, että niinku miten
Näin pienellä alueella voi laittaa vihollisen uudelleen spawnaa heti ihan oikeesti. Mä tiputtaudun aavaan. Onneksi tää hyppää kyykystä yhtä äkäkästi, kun se ei saa vielä, niin silleen se haittaa ainakaan, että tekee kyykkyhyppy. Mennään ylös. Hyvin menty. Mä kuolen. Taas. Se vika fusebox oli siellä jossain ihan... alakulmassa. Mut ei ehkä silleen tästä pääsee sinne. Mä pitää noita tikapuja kikkailla. Eikö se oli just täyllä? No kappas. Sitten se oli jossain ylhäällä se three face. Eikö noi oli three face fusebox, se oli junction box. Junction box oli jossain ylhäällä. Tossa oli toi, mistä pääsee läpi. Onneksi ei oo täällä, koska se oli vähän... Edelleen typerää laittaa joku objektive salaa paikan taakse. Noin. Nyt on ihan hyvä setappi. Lähtee tutkimaan sitä junction boxia. Täällä ei tee mitään. Alrighty then. Sitten alas asti. Oho. Pakko mennä tähän. Pitää mennä tohon sillalle. Okei. Ja ylöspäin. En katsonut yhtään, mitä tuolla edessä tapahtuu. Siinä. Vitsi kun ampumista. Tai liekin heti nappi on sama kuin toi hitsaus. Onks se nyt siinä sitten? No, vissiin. Tiputtaudutaan alas. Hypätään kuolemaan. Ei hypättykään. Kolmas kerros. 1, 2, 3. Mitä ihmeä huutoa kuuluu, mutta lapset huutaakin ulkona. Tän kiljumista, mutta nyt tuli kyllä omalaatuiset ja realistiset ääniefektit tähän peliin. Vähän enemmän kuin 16 bittiä siinä soundissa. No sekin tehtävä oli vähän niinku siinä. Tähän sujuu, tää etenee. Closed doors. Things are getting out of control. No, nytkö tajusit vasta? If we don't secure Alien Corridor 1 quickly, they'll totally colonize it. But if we seal this door with the torch, their movement will be limited. Mä en usko tohon, että mikään vähenee missään tässä pelissä, kun me tehdään tolleen, mutta sä voit uskoa siihen senkin tietokonehahmo Ripley. Semmonen juttu, että tää on ihan hauska tää peli, mutta nyt me on hinkattu niinku monessa tehtävässä vaan tätä yhtä kerrosta. Ehtiikään noi tappaa, jos tekee täyden. Toi onneksi pyörii tuolla katossa vaan. Vähän niinku tämmönen paikallinen maski. Ei tää oo Alien Corridor 1. Tää on Waste Area joku. Se oli siinä vasemmalla, voi paska. Toinen suunta. Se on sen terminaali vieressä. Ai niin, kokeillaas. Ainakin tohon suuntaan. Mä vähän epäilen, että jos vastaan tulee, niin... Joo, ei.
medic bayhin taas kohta. Tänne. Näillä ei onneksi ole niitä munia enää. Näitä on kyllä ihan sikana silti näitä. Mä vähän veikkaan, että tää on tää Alien Corridor vähän niinku kolonaisattu alienien toimesta, mutta tää ainakin näyttää siltä. Vähän ehkä optimistinen toive, että they will colonize it. Sittenpä sitä vähän meidän asevarasto. Mistä mä sitten hain mitään? Mä et ymmärtänyt taas mestä ihan oikein. Onks tää nyt se oikee ovi? Vai onks mä niinku ihan kujalla? Ei, kyllä tää on oikee. Nyt me ei päästä sitten enää tonne asevarastoon. Sucks to be Ripley. Joo, ei onnistu millään tuo. Kun ei onnistu mikään muuka. Vähän olisivat voineet näitä mittasuhteita tehdä silleen, että helpommin kuolee. No niin, sekin oli siinä. Ihana kun menee tuohon. Toi kyllä patrolla aika pientävä juttu näyttää sit, kun menee tietokoneelle. Toi alien käy sieltä, okei. Oot tietokoneella rauhassa, mä tuun hyökkään kohtavasti. Power plus. Complete power failure. All fuse boxes in backwash. 12. Ötökkäpesu 12. And medic bay 9. Have gone down. I've got a bad feeling about this. Onko siellä joku Alien Queen? Eli ötökkäpesu 12 ja medic bay 9. Vittu. Ötökkäpesu 12. Se on toi toka ovi tossa. Ja medic bay 9. 8. Medic bay 9. Eli käytännössä tästä terminaalista alaspäin putkesta ja oikea medic bay. Ja ötökkä on toi toka ovi. Selvä. Mennään eikä ötökkäpesu 12. Ai kun näihin ei voi tuoda sitä tekstiä, mikä se on. Tää näyttää ihan ötökkäpesulta, kun täällä on suihkut ja kaikki. Tulee jotain toista reittiä tänne. Hei, ihan oikeesti mä en nyt tämmöstä jaksais. Ei mitään mitä kiivetä. Tätä seinää pitkin ei pääse. Eli jostain muualta pitää tulla tänne ötökkäpesuun. Ja mikähän ovi mahtaa olla se, mistä tänne pääsee? Kysynpähän vaan. Kun ei se kartta sitä näytä. Sehän se olisikin, jos se kartta näyttäisi, niin mikäs tässä sitten? Turhaa tässä sitten itkettäis. Nyt on vähän semmonen, että Jeesusta kaipaisin vierelle. Älä nyt sinne tipu! Herra, jestä sentään. Mene siihen. Näin. Tää oli muutamat fuseboksit. Yks. Tai enkut vaan täytyy. Noin. Voidaan tehdä semmonen hätäpaska save, kun on enkut täynnä. Se on aina hyvä. Näissä vanhoissa peleissä vaikka onkin vähän nössö. Kato. Ei oo hyvä ajatus. Hetken aikaa mietin, että on hyvä ajatus. Mä tykkään käyttää tätä liiakin heitintä, mutta kun se on just se ase, mikä se tekee nää hitsaukset. Voi vittu, voisitteko lopettaa tulemisenne? Et sä voi tulla sieltä tyhjästä tolleen, kun yksi koittaa hitsata. Voi vittu.
Antakaa mä teitä nyt loppuun. Kiitos. Jeesus sentään. Sitten tonne ylös. Toi onnistu sentään, jumala. Hei, sit Medic Bayssä pääsitään. Se oli aika loogista. Eli kun piti Medic Bay 9 ja Bookwash 12, niin sit ne on yhteyksissä toisiinsa. Nice. Hyvä. Täällä on vaan limaa, mitä pitää väistyä. Mä ei tuu märit niskaan. Tänään. Se oli siinä. Ei paha tehtävä sit juosta vaan Medic Bay läpi. Kyykyssä vaan, niin saadaan ammuttua kaikki. Eihän nyt ei olisi spawnannut vielä uudestaan. No. Ei vitsi, kun se ei ottanut semmoista nopeeta loikkaa. Tämmöstä. No, ei se mitään. Jakso on menty läpi taas tai tehtävä. Ihanaa, kun näitä voi kiivetä molemmilta puolilta. Tavallaan ihan realistista, mutta vähän epäkäytännöllistä. Sitten taas tietokoneelle. Total control. These blueprints are a lifesaver. It seems we can isolate Medic Bay 8 by sealing this door from corridor 12. Medic Bay 8. And this door from cell block 4. Okay. If we seal these doors with the torch, it will seriously curtail their movement. Nyt sitten ei pääse Medic Bay 8. Onko se fiksu? Mikä se oli se toinen paikka? It seems we can isolate Medic Bay 8 by seeing this door from corridor 12. Joo. Joo, toi on ihan... Eiks toi Medic Bay 8 vieressä muutenkin? This door from cell block 4. Okei. Okay. Ja sitten katsotaan vielä täältä. Eiks tää on niinku... Joo, Medic Bay 8. Ei, se on toi ovi vaan tosta. Kakkoskerta. Cell block 4 sit myös. Niin se on vaan toi kakkoskerros. Okei. Okay. Ei paha. Jos olisi fiksu, niin ehkä kävisi se Medic Bay 8, mutta... Mä tunnen, että ei käy. Eikö se olekaan tää ovi? Eikö se ole toi ovi? Ahaa, se on vielä enemmän oikee. Mut toi cell block 4 on tossa. Mennään sinne eka. Pitäis saada liekin heittimen ventsiaan. Niin tää on Medic Bay 8 nyt sitten.
Aha, sitten aina mennä kyykkyyn oikeaan suuntaan ja ampua noin. Ehdin ampua kyllä ennen yhtään mitään. Onks se nyt tää ovi? Ei. Mä nyt oikeassa medic base. Mennään siitä, missä mä olin viimeksi. Tiedättekö? En mä tiedä, ihan saa. Luuki katos heti. Cellblock 4. En mä tiedä, mennään sitten. Pääseks täältä alas? Ei. Onneks tää on nopeampi liikkuu kuin noi pienet kyykyssäkin. Cellblock. Neljä on kyllä tossa, mutta mikä ovi sieltä pitää mukaan laittaa kiinni? Eikö se ottaa Medic Bay 9 kaa kiinni? Mä nyt oon siilannu. Medic Bay 8 by sealing this door. Ja sehän me on nyt tehty. And this door from cell block 4. Okei, mun pitää mennä tonne niinku cell blockiin varmaan pitemmälle johonkin toiseen tommoseen niinku huoneeseen, mitä ei näyttäisi kartassa tavallaan. Jaapati joo ja jaapati jaa vittu. Onko se mennyt koko ajan väärään oveen? Sekin on ihan mahdollista. Onko tää nyt se ihan alkupaikka? On. Eli sit tänne. Onks tää nyt sailblock? Sanoisin, että tää on Medic Bay. Siinä tuu enkut takas. Onks tää sailblock? Joo, tää näyttää sailblockilta. Niinku nimensä mukaisesti. Mennään ihan varovasti kyykyssä, niin ei tuu mitään vahinko. Näin. Vähän rauvi oli vaan itellä käytössä. Hyvä, tämä kuuma. Olisiko täällä liekin heittimeen heittää mitä benchiiniä? Olisiko? Olisiko mitenkään mahis? Mä mitään muuta haluu. Ha! Oi.
jos se on nyt täynnä. Nyt voidaan mennä helvettiin. Tää reijäilva hyppy on niinku siunaus ja kirous. Se on hauska, se on kätevä. Mutta joskus se on vähän liiankin reijäilevä. Vähän sama kuin pelaisi Tony Hawkkaa muun physics-koodia. Se on hauskaa, mutta se tekee kyllä siitä välillä vähän hankalaa. Jotenkin pystyy vähän ohjailemaan sen tämän ilmassa, mutta ei mitenkään kovin hyvä. Mites tosta terminaalita, jos katsotaan? Olisiko se siinä? Stage 1 complete! Password question! Oh god, ei se peli ollutkaan siinä vielä. Se oli vaan stage 1. Nyt on stage 2. Get ready. No näähän gettaan ready sitten. Ainakin on pituutta peliä. Ei mitään hajua. On kyllä kovaa tää meininki. Siinä kun mä viimeksi sanoin, että tulee joku 100 katselua 10 minuuttia, nyt on tullut siitä, kun viimeksi katsottiin joku 400. Eihän nyt mitään siis semmosia niinku... miljoona katseluita on, mutta ihan omalle kerralle kova tulos. Jaksetaan tää stage 2 siinä. Ei siinä. Tämähän alkoi sujuun tää pelaaminen, niin mikäs tässä pelatessa? Onks tää nyt uusi leiska? Jotenkin kuvittelis, että on. Onks joku terminaali, mistä mä saan taas tehtäviä? Mitä noi siniset on? Hei oikeesti nyt vittu. Ei noita ainakaan mitään upgradeattuja halua kohdata. Kyllä se tuntuu kuolevan aika helposti. Nonni. Power to the people. Depths of despair. 360 degree action. Mercy mission. On a short fuse. Mission impossible. Watch your back. Aloitetaan tosta power to the people. Samat ideat näissä varmaan. Mennään laittamaan fusebokseen kuntoon ja voimalähteitä käyntiin. We need to collect the power pack from Hangar Bay 4. And hook it up to the generator in weapons room. 8. Eli Hangar Bay 4, Weapons Room 8. Ja tää on ihan identtinen tehtävä, mitä äskenkin tehtiin, mutta näitä nyt on sitten laitettu toinenkin tähän. Hangar Bay 4. Furnace Area 6. Backwash 8. Furnace Area 6. Cell Block 5. Alien Corridor 2. Terminal, Hangar Bay 4, tossa. Mikä toi on? Trapped Prisoner, Weapons Room 8. Eli Weapons Room 8 on ihan vasemmassa alakulmassa, ja sinne pitää viedä se, mikä löytyy tuolta. Eli vika ovi tuolla, mennään oikealle, tosta ventti alas, incubatin ekeitä vasemmalle, vika ovi. Selvä, ja sit ihan alas vasemmalle. Katsotaan, muistetaanko enää. Ja incubating eggit ainakin löyty.
Pitkö mennä kyykkyyn? Vähän jääkäinen toi alaspäin aupuminen. Ja kun en halunnut sitä tietokonetta nyt ihan oikeesti käyttää, halusin ampua vaan ylöspäin. Olisi liikaa pyydetty. Liikaa on vieläkin tämä, pakko olla. Kyllä tää vähän Hangar Baytä näyttää. Jos nyt pitäis kuvitella mitä Hangar Bay näyttää tämmössä peissä. Säkä hyppy. Siellä se on. Jes, tätä kettinkiä pitkin pääsee sit kiipeä ylöspäin. Oli niiltäkin ilmiselle, että on pakko kiivetä. Kaikkia kettinkejä pitkin ei pysty kiipeämään. Näitä ei pysty. Noin. Muuta muuten nollaantu luodit, koska mulla on vain 7 konkka nipasta enää. Kiva. Ei voinut niitä sitten kantaa mukanaan tähän stage 2. No en mä tätä jaksa nyt sen enempää tutkia, koska sitten pitäis päästä helvetisti vielä alaspäin. Ne on tuhuttu ainakin täältä puolelta. Kun noiden takaa ei myöskään näe noita kunnia. Mistä on ne pimeätä muutenkin säätä? Oi juma! Oi juma! Mistä menee tän oven taakse täällä? Vähän bugista ehkä. Se oli tää. Mun mielestä. Jep, näyttää ihan asevarastolta. Tää on alien sentään. Tällä kertaa. Noin. Eka tehtävä. Ei paska. Onks tuo jotain? Anteeksi tänne mennä. Granaatin heittymä. Mä en käytä sitä ikinä. Ei oikein tuu tarvetta. Se on niihin muniinkin tosi huono, kun niihin muniin ei edelleen käy koko aikaa tehdä damakeen. Vieläkin heitä on kätsempi, kun siellä saa ne pienetkin tapettua paremmin tästä konkalla. Sitten vaan lähin terminaali ja katsotaan seuraavaa tehtävää. Jeesus. Näyttääkö tää pitää mennä kyykysä väkisi ihan vaan sen takia, että on todella inhottavaa, että kun olet pieniä niin paljon. Pääsikö suoraan johonkin terminaalille? Se olisi ihanaa. Sitten kun noihin ylhäällä oleviin ei osu tää konkka tästä. Tässä ampuu näin, kun täällä sit osuu ylös ihan kunnolla. No tosta kannalla mitä hyötyy, parempi vaan ampuu täällä. Kun eihän tonkat toi liekkiä se osu tonne ylös, niin miksi se tappaa ne tuot ylhäät? Kyllä mä nyt ymmärrän, toi konkka nyt välttämättä osu sinne silti. Ihan kissa tuli siihen sitten. Aiotko tulla syliin? Vai meneekö sä suoraan sinne ikkunaan? Se ikkunalaudalle meni. Depths of Despair. No ei mennytkään ikkunalaudalle. Tuuks sä tähän? Tuu syliin. That's strange. The pressure is down in Backwash 8.
Some of the pipes must have burst. Let's get down there and repair them. Okei. Okay. Backwash 8. Ei, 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 ihan väärin, ihan väärin. Backwash 8. Furnace area cell block. Backwash 8. Sehän on tossa vasemmalla. Okei. Okay. Enkkui pitäisi saada. Jätetään se myöhemmäksi huoleksi. Ei tämän pitäisi olla backwash 8. Nää ovet alkoi vähän pukaa. Tää menee tonne oven taakse. Wow, no onkin tossa putkien päin. Jännittävää. Nyt on hyvä ajoitus, nyt on hyvä jono ja ajoitus. Nyt kelpaa. No, mitäs mun piti repairittua? Näyttää siltä, että se on repairittu. Tääkin vähän tämmönen, että mä en ois tainnut tänne putkien päälle pääsee, ennen kuin noin alienit oli tässä. Mennetäks mä enkkuja koko ajan vai? Tähä. Wahahou! Hoitti perä. Kohta taas tehty tähänkin paskaa. Enkkuja voisin ottaa. Eikö se ole siinä sitten? Tosi helppo mennä tossakin kohdassa. Niin leveä tää hahmo. Tää vielä. Sitten pitäis mennä takaisin 8 enkuun. Yeah, yeah, yeah. Kyky! Eihän noista voi mennä silleen niinku vuorottelee nätisti. Et jos hyppäät, niin sun pää osuu siihen toiseen. Hey, come on. Apua. Ei niitä on noin munat vielä. Bim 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 barauta. Avaudus nyt. No, se meni ihan nätistä. Mennään kyykyssä nyt sitten, ei kuole. Voi vittu, kun tää kestää vaihtaa toi ase. Ai toi mun naamassa kiinni. Apua! Ai noin on tommosia, mitkä menee nyt naamaan kiinni, noin siniset. Okei. Okay. Noi muuthan ei mennyt naamaan kiinni. Noi on nyt niitä sitten. Niitä penteleitä. Tää menee hetki aina aloittaa ampuminen, jos vaihtaa ase. Luonnollista, mutta ei tämmöseen peliin sopiva. Ei vanhoissa peleissä tarvitse tommosia pohtia. Noin. Ei hyvin. Takaisinpäin noin paljon vaikeampi mennä, kun ne menee niinku, ne on suunniteltu vähän niinku tähän suuntaan mentäväksi. Ja sitten kun noi hitboxit nyt on, vähän mitä on näin mä niin. Din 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 din. Medic bay tähän. Mä en tiedä, oliko täällä nyt jossain, pitää käydä kattoo vähän. Mihin voitais semmoista hommaa lähteä pohtimaan. ...360-degree action. Check out Alien Corridor 2. It's wall-to-wall in there. Let's torch the eggs. Okei. Okay. Se on tommonen jono. Onko siellä enkkuja?
Ei näytä, näyttää vaan näitä machine gun. And weld this door shut. Okei, okay, sieltä päästä vaan ovi kiinni ja tapetaan kaikki munat. Siellä on. Accept mission. Examine blueprint. Missä se on? Alien Corridor 2. Sisäänkäynti. Hei, tuo on Medicine Bay. Medicine Bay. Nyt mä sanon sitä Medicine Bay. Se on Medic Bay. Tuokin on Medic Bay. Alien Corridor 2. Mennään tonne alas. Tuohon Medic Bay. Okei. Okay. Exit. Exit. Ei alaspäin vaan. Aika vähän enkkuja. Sitten tarvii vaan täältä se kolmen seti. Oho, täällä on aika paljon näitä viiskoppuja. Ees hätäpaska seiviä, mulla on vahva luotu tähän tekemiseen. Mut kun ei meidän napeissa sekaisin vaan iskostunut aivoihin ja selkärankaan, niin... Tai menee välillä, mut ei niin usein, niin tää on aika helppoa. En, tai luoteja, mun pitäisi saada vähän enemmän vaan. Tää on machine gun ihan vaan jemmaa niinku. Häviäkin heittimähän toki sitten kun saa lisää, niin se menee aina täyteen. Miksi se tehnyt tuonne toiseen suuntaan, vaikka mä koko ajan painoin sinnekin suuntaan ampumisnappia käännyin? Nyt sitä loppuu luonet. Voi muna. Tää löytää jostain. Lisää. Ja ei tarvitse. Tai siis tarvii jatkoaita, mutta tähän tehtävään jää. Sitten vaan kykitään eteenpäin. Aseita mä haluaisin lisää, niinku esimerkiksi tohon liekin heittimeen vähän juttuja. Pitäis käydä siellä weapons roomissa. Mä olin siinä kerroksessa kyllä äsken, että olisin voinut käydä. Mutta en nyt käynyt sitten, kun tuli mieleen vasta näin jälkikäteen. Mercy mission. Those poor souls in furnace. 7, kai. Niin pitääks mun tuolta vaan kaikki pelastaa? We've got to free them all before any more of those things are created. Eli F. Vai 7. 7 siis. Ei se F voi, onko se on muuten semmoinen peikin voi, mutta siis 7. 6.
Furnace Area 6. Alien Corridor. Assembly Hall. Alien Corridor. Medic Bay. No mistähän sinne mennään sitten? No jos mä menen tonne Furnace Area 6 ja katson sitten, että... Mietäisikö sieltä sinne? Tää on Backwash. Tää ei näytä edelleenkään niinku niitä kaikki huoneita tossa. Täältäkin voisit mennä johonkin huoneeseen. Ja kun tää on Furnace Area 6, jos pitää mennä Furnace Area 7, niin luulis, että täältä ehkä voisi mennä sinne. Tää nyt on vaan tämmöstä hakuammunta. Tää on umpikuja. Sieltä ei ainakaan mennä yhtään mihinkään. Tästä jaksosta tulee mieleen jotenkin se Metal Gear Solidin, kun pitää lämmittää sitä keycardia ja jäädyttää siinä lämmitysjutussa. Vähän tämmönen meni, kun mennään sen ihme laavahuoneeseen. Tää mikä se tekee, mikä laavahuone on, mutta siis kyllä tiedätte, kaikki jotka olette pelannut sitä peliä. Varsinkin tuo näkyy takana joku tämmönen iso möylykkä, siinä näkyy vaan se Metal Gear Rexit tietysti. Eikö Metal Gear? Onko se Rex siinä ykkösessäkin? En mä muista. Pitäis pelata ne joskus läpi taas. Muistais ehkä jotain. Okei. Okay. Ainakin tää Furnace 6 on vähän niinku umpikuja. Kiva kun tiputtautuu tikapuista, niin niistä ei voi ottaa niinku enää sit kiinni. Makes sense. Maken järki. Täällä ei ainakaan yhtään pelastettua, mutta eipä tänne kyllä käsketty meneenkään. Ei sen puole. Just ja just meni yli. Miten oot saa liekin heittymään ytyä? Ui, vihdoinkin. Miten tonne pääsee? Nyt jaksaa ainakaan yhtään salapaikkaa sitten peliä. Tarkkana näiden kanssa. Piipaa kiinni, koin McRae, mitä tässä pitää tehdä? Mitä mun pitää tehdä? No, jos mä menen sieltä toisesta Furnace-huoneesta sitten. Täältä saa ainakin liekin heittimeen luota, että jos ei mistään helpommin saa, niin täältä saa vaikeesti. Ehkä se weapons room on vähän helpompi, mutta jos haluaa tehdä kaiken vaikeimman kautta, niin täältä se ainakin saa. Ihan oikeesti noitten niinku lattioiden läpi ei tarvitsisi hyppiä. Toki se helpottaa sitä, että löytyy sellaisia pääosumia, tiedäkö, niin sellaisia bojoing, mutta... Niin se hidastuu vauhtia ja sitä äijä tippuu kuolemaan, mutta... Mennään täältä puolelta sisään. Kyllä näyttää semmoset mestat, että täällä on joku ihan oma tehtävänsä. Pitää mennä molemmista puolista sisään ja tehdä jotain useampaa juttua. Ja sitten on tota... Nyt täällä ei tee yhtään mitään ja täältä ei todellakaan pääse mihinkään Furnace paska seiskaan. Näin mä näkisin tää. Näin se oli tommonen pieni. Onneksi tässä ei ole sentään sitä, että noi ampuu noita, tai ampuisi noita mäylejään niinku lattioiden läpi. Ja kun ne tuot ylhäältä ampuu, niin sit tulisi tuossa lattia läpi tänne alaskin.
koska siinä yhdessä pelissä oli semmoinen homma, ja se oli kyllä, se oli pelisuunnittelua parhaimmillaan. Jees, eli täältä sai vaan parit aseet. Tai vippaa tähän. Hyvä homma. Hieno ja hauska juttu. Ja just semmonen leiska tässä Furnace 6, että sitä on aina vaan vituttaa hinnoittu. No mitä mä täällä teen? Mitä? Toi on kyllä kiva, että noi ampuu tossa aika hitaasti tässä noi alien, mikä menee tosi kauan, kun ne lataa tuota ruiskautusta. Toisin kuin siinä yhdessä, oliko siinä just se eka versio, missä ne vaan niinku lävätti sen heti, kun se tuli ruutuun. Niin. Ensin määrit naamaa, että niitä ei ehtinyt ampua silloin. Se oli vähän huono homma. No ei täällä ainakaan nyt ollut mitään tekemistä. Tänne varmaan tullaan jossain vaiheessa. No sepäs mukava juttu, ihan turhaan tutki. No. Mistäs me sit mennään? Paska. Kai mä vaan tutkin sit ihan kaiken. Eli ei. Jos mä lähden vaan Medic Bayn käyn kattoon, ton mä kävin. Backwash 8 on käyty. Noin Furnace on käyty. Cellblock. Jos mä menen tonne Cellblockiin ja Medic Bayhin kattoon, että mikä on ne homma. Okei, mennään eka Medic Bayhin, että saadaan enkkuja. Käytyä. Vitsi kun toi ei voi niinku pitää tuota liekkiä päällä kun kääntyy. No se on just semmosia ärsyttäviä pieniä peliteknisiä suunnittelujuttuja, mitkä niinku vähän laskee kokemusta. Onks tää Medic Bay 2 osanne, että tänne pääsee kahdesta paikasta? Koska mä en päässyt tuon yhden seinän läpi. Ei se haittaa mulla 73, se on ihan tarpeeksi, mutta enempää tarvii enkkuja täältä väkisin. Sitten toiseen päähän tätä käytävää. Tää on tutkiminen tästä. Cellblockista. Vittu tikapuut! Aha! Apua, nyt on kauhean näköinen kohta. Mene pois mun päästä. Jos mä noin semmoista, niin kuolee heti, kun se ravistaa pois päästä, kun nehän ei oo. Mä tuhlasin noinkin ne tikapuut ylös, herra jumala. Ois kiva, jos on tossa tikapuilla niin jo tän platformin yläpuolelle painaa sivulle, niin se irtautuisi niistä jotenkin silleen. Tai kun niissä muissa peleissä, siinä Segassakin se toimi silleen, että kun sä siinä platformin tasalla, niin sä painat niinku nuolinäppäintä, niin se lähtee pois niistä tikapuista, mutta tässä se ei taas toimi silleen. Nää on sen verran erilaisia nää Sega ja tän SNESin versiot. Meepä ruikkimaan sille muualle. Tässä pitää mennä vähän niinku noi tikapuut niinku tappiin asti. Tai sit hypätä niistä pois. Mä katon äkkiä tänne, niin tota oikeeta alakulmaa, tänne varmaan nousi ne yhdet tikapuut.
oikeesti. Ja mennään sitten kyykyssä, voi herra jumala sentään. Mitä ankeempaa kun mennään? Vai toi platform olisi mennyt pitemmän? Niinpä tietysti olisi. Niin tosi ankeita pitää mennä koko ajan tämän kyykyssä. Voi tulla semmoinen vitu naamaa taittuva kökköjä. Sitten kaikki saa tapettua kyykyssä. Se on hitaampaa. Se on kuulua tästä, pitäis mennä sinne asevarastoon vissiinkin. Aha. Sitten edes päästä. Ehkä siinä ylhäällä ei välttämättä ole se, mihin mun pitää mennä. Olisiko tää Furnace 7? Tää näyttää Furnaceen alueelta. Tää on tämmönen vähän niinku salapaikka. Tää ei oo siinä kartassa. Jos tää on yksikin hossu, niin tää on The Blesta. Piti sanoa The Mesta, mut tuli silleen The Place. Ja Mesta yhdessä eli Blesta. Tää on se Mesta. Koska tuolla on joku help. Help. Auta ittees. Mä olen se helvettiin tätä alukselta. Oi, diginisaatio! Siis pääseekö tän juoksiin tälleen ala... No oipa hyödyllistä juosta tää alaosa läpi. Jumalauta. Ei se oo mitään. Pitää alkaa käyttää liekin heitintä, kun loppuu luodit. Okei, tuohon kimppuun ei pääse tästä edes. Tai kimppu ja kimppuun. Ehkä luo on parempi sanoa kimppuun kuulostaa, niin sieltä se olisi vihollinen. Ehkä se onkin, mistä mä tiedän. Se voi olla petturi. Se voi olla alien jopa naamioitu ihmeeksi. Noita mä en sit pysty niinku pelastamaan tälleen lattia läpi, mutta vihollinen osuu, kyllä. Et oikein niinku, et voinut jäädä tänne vaikka sitten tuon osuman jälkeen, vaan piti tippua sen teräksen läpi. Make sense. Vitsi, kun olisi jaksanut laskee montako näitä vihuja. Siis yksi oli täällä vaan. Ei vihuja, kun siis hossuja. Mutta yksikö tällä alueella nyt oli tällä puolella? Eli siis kannatti tulla tänne asti, koska piti tulla tänne asti, mutta... Ei jumalauta, tästä ei tule mitään. Siis toiko ei osu toi liekki sinne hosuun, se mitä helppoa. Se on varmaan liian lähellä tai jotain. Ihan älytöntä. No, näitä tuli enemmänkin tässä, kun mä menin tuonne toiseen suuntaan. Niin. Niitä alkoi tulee, tai selästäkin tulee. Okei, eli tosta ei ole hyötyä kuin yhden hossun verran. Kaikki muut otetaan täältä tikapuita pitkin. Ja näitä oli vielä näitä kiipeytäjiä. Täytyy siitä sanoa, että tässä NES Alien 3, jos verrataan NESi paskin, Sega. Sega oli ehkä hienoin. Siinä oli aikaraja ja se jatkuva hossujen pelastaminen. Tässä on vähän erilaisia tehtäviä eikä aikarajaa. Ja pelaaminen on sulavinta ja kätevintä. Ehkä myös hauskinta sitä kautta. Joten kyllä tässä NESin Alien 3 on niinku se The Alien 3, joka kannattaa pelata. Sega oli parempi soundtrack, mutta se nyt on sitten vähän semmoinen erityinen juttu. Mitä arvostaa pelissä? Siis hyvä soundtrack on hyvä soundtrack, mutta mieluummin mä otan hyvän pelin paskalla soundtrackin kuin hyvän soundtrackin paskalla pelillä. Niin sanakseni. Tässä on tämmönen ihan keskinkertainen käyttis. Vähän itteensä toistoa, mutta... Tässähän ei tavallaan kuitenkaan ole mitään erillisiä jaksoja. Toi se on innoittava. Tavallaan ehdit tappaa sen, mutta se ehtii sun kimppuun. Kauheet etäisyydet näissä. Käsittämätön.
Onks nyt kaikki? Toivottavasti mistään ei kuulu enää. Hello! Siinä oli vielä, just kun pääsin sanomaan, että toivottavasti enää missään, mistä sinä tulit, et ole ikinä ollut tällä platformilla. Kun jumala kun noita tänne heittelee. Pitäis menettää nyt enkkuja, kun on 100, että olen ollut, niin se on niin hyvä, että... Eihän tuu help enää mistään. Ei kai. Sitten pitää pakitella täältä pois. Ei täältä Cellblockista pääsee Furnace 7, jos sinne pitää vielä mennä. Se on hyvä tietää. Käydään nyt täällä katsomaan, mitä tuo yläkulma sitten. Mitäs se vakuutushakemus tehdään näistä kuulokkeista? Tuosta taisi enkkuja. Riiäkin heitti meille juttuja. Onko saatu 4? Lipasta jemmaa. Tämä on bonus. The Prisoner Raider. Jaksaa, chivengaa. Ei jaksa. Mitäks tässä on nyt ikapuut? Haluaa toi munapaikka vaan. Pitääks mun mennä tuolta ylhäältä? Ei pidä mennä tuolta ylhäältä. Tämmöstä vähän ärsyttävä aina toi, kun yksi tämmönen kauhea reitti, mitä pitkin pääsee vaan takaisin. Siinä kun se yksi pudotus, mistä ei pääse nyt hyppään, niin jos ei voi tehdä kyllä sille, että sit pääsee hyppäänkin takaisin. Tänne olisi voinut sit laittaa vaikka joku bonuksen tai jotain muuta, mikä takia tänne. Sit jengi jaksaisi nehdä vaivaa, että menee tänne asti. Sitä näyttääkään olmi, vaikka tää seisoo paikalle. Ei voi muuta sanoa. Osuus se ei saa vielä. Toivottavasti mulla on nyt kaikki, koska mä en millään jaksaisi mennä takaisin päin. Yes, on a short fuse. There's an electrical short in Medic Bay 3. The fuses must have blown. We'll need to repair all fuse boxes. Pelkästään tuot Medic Baystä. Sehän on sika helppo juttu. Medic Bay 3. Okei. Missä se on? Medic... No, tuonne vasemmalle vaan. Okei. Pelottava helppo tehtävä. Sittenkään, onks tää nyt oikee Medic Bay edes? Oh.
tänne on kaksi reittiä. Ai näitä mestoja. Joo. No mikäs on toinen reitti tänne Medic Bayhin? Voisiko tohon osua? Kiitos. Tässä tuolla ei mitään. Suseboksia. Hei. Et vittu sitä naamasta. Anteeks kun kiroin jotain. Miten mä tonne ylös pääsen? Siellä oli sitten Fuseboksi. Voi paska tietysti siellä. No. Kyllä, kun minä käskytän sinua. Kaikki enkut menee taas tähän. Voi helvetin. Pitäis lopettaa kyllä. Vähentää tätä kiroilua sitten joku haasteen vastaan. Mut nyt jaksaa sinne. Siis jos tonne pitää hyppäämällä hypätä vaan, eikä tuu mitään platformia tai mitään, niin on kyllä tehty taas semmonen saatana leap of faith, että... Ja mitään tolkkua. Mitään tolkkua. Ai se meni seinän läpi sitten kuulua. Jaksaa! Yes. Hypätä siitä ilmasta vähän niin. Nice. Kelpaa. Sitten pitää löytää joku toinen reitti tänne Medic Bay 3. Vähän se ei sitä ilmassa sitä tapausta liipassa. Sitten kyykyssä kiltisti. Sitten kun menee kyykyssä, niitä ei tuu. Eikö sä et voi mennä sitä kyykyssä ulos? Et voi, selvä. Pitää niinku päästä ylöspäin tekee sille. Nyt tippu. Huokkeetkin päästä, kun ne ei pysy enää päässä, kun mä hajalla. Noni, Medic Bay 3 sitten joku reitti. Olisiko tää Furnish? Furnish. En muista oliko, mutta olisiko. Okei. Okay. Loppuu luodit taas kaikesta. Tai ammukset, tai miten se nyt haluakaan ilmaista, kun eihän nämä kaikki aseet käytä luoteja. Toisessa on granaatteja, toisessa on pelkkää jotain bensiiniä, yhdessä aseessa on luoteja. Ammuin sinne jalkoihin sitten niin, että varpaat grillaantuvat häneltä, mutta hän ei itse grillaannut koko. Eiks tää on se Furnish 6, eiks tässä mennä vaan sen toiseen Furnish-juttuun? Eikö ollutkin niin? Please sanokaa, että oli niin. Mä eikö sä mennä tätä uudestaan? Tuot saa liekin heittimeen tota dödöä. Niin tää oli tää, että täältä saa vaikeimman kautta sitä kyllä, jos haluaa. Joo. No saatiin liekin heittimeen. Jäkin heitti meen vähän sitä benchiiniä, mutta muuten ei saatu tästä taas yhtään mitään irti. Okei, tää se ei oo mistä mennään Medic 3. No tosi hyvä toi blueprint, kun se ei näytä mistä pääsee mihin. Väärä nappi. Nyt oli rehellinen. Väärä nappi. Aha. Pois minun naamastani. Eikö tää on backwash? Tää oli mun mielestä vähän niinku umpikuja, et sieltä ei päässyt mihinkään. Tämä nyt etin edes. Niistä Medic Bay 3 toista sisäänkäyntiä.
Tää on tää Furnace. Niin sinne nyt mennään. Mikäs tää oli? Cell Block. Täältä pääsi sinne Furnace 7, joten tuskin sieltä pääsee enää mihinkään Medic Bayhin. Näin voisi järkeillä. Tonne ei pääse. Mikäs paikka tää oli? Tää oli se Hangar Bay. Eikö ollutkin nimeltä? Oli oli. Hangar Bay. Mä en käynyt täällä muuten päätössä asti silloin, koska mä sain suoritettua sen mun homman jo aikaisemmin. Mä oon kannattaa tiputtautua tonne alas. Oikein uskalle, jos sen ei me tikapuita. Menee sinne, voi bilu. Apua! Se toinen ehti sitten spawnata uudestaan. Tässä on kyllä hämmentäviä tommosia enkkukasoja välillä. Mesta. Toi epätasaisuus tekee tosta vielä hankala näiden pieten kanssa. Niinku näin. Oho, tuli pahan käytyä. Mitään muuta, vaikka sieltä Sairiakin heitti melua tätä benchaa, niin tavallaan lähdettiin pois sieltä silleen, että on vähemmän liekin heittimessä benchaa ja sitten plus myös vähemmän enkkuja, kun vaikka sieltä saa enkkuja, niin mulla on nyt vähemmän enkkuja kuin mitä mulla oli enkkuja, kun mä menin sinne, joten fuck off alienit. Hän spawnaa tänne ihan liian nopee. Oliko täällä nyt jotain? Mä en muista enää. Ei. Jee. Yeah. What the fuck, man? No ei täällä sitten vissiin oo oikein mitään täällä Hangar Bayssäkään. Käydään tuo ylhäällä kattoo vielä. Tuli pahan tapettua toikin tästä. Nää on puolet enkuista mennyt tänne ja puolet liekin heittymästä, että kannatti mennä tänne alkuun. Ei niinku mitään järkeä mennä hakemaan tommosia yksittäisiä enkkuja jotain tuota alakulmasta, kun menee ihan stanasti, kuten joo niitä vihuja niin pirusti, kun ne spawnailee sinne ihan miten sattuu. Niin. Sitten tota. Toi ei oo semmonen kettikin. Mikä helvetin viime hetken loikka. Enikään. Mä oikeesti kyrvähtää kohta tähän peliin. Miten mä pääsen noille tasoille? Antakaa mä nyt. Olisin yhden ruudun mieleni sille, että ei tuu vihollisia. Mä voisin keskittyä katteleen rauhassa, että miten tonne mennään. Toi ei oo semmonen ketti. No en minä tiedä. Ihan sama mulle. Tuskin se on ratkaisu tähän ongelmaan muutenkaan, mikä mulla on Medic Bayn kanssa. Mennään pois, ja tää on todella jotenkin inha paikka tää Hangar Bay, en tykkää yhtään. Okei, okay, se on nyt sitten siinä.
Okei. Okay. Hän näyttää tämän selpua kyllä. Täällä on joku tämmönen fuse-korjaustehtävä. Ainakin. Ei tarvi olla niinku vai mitään Sherlock Holmes-tutkintoa, et sen tajua. Tässä on ihan samat tehtävät kuin siinä ykköstakessakin. Vaan Stake 2 tehtäviä. Aha. Toi fuse on kyllä... Ai toi menee yömmäs. Mä mietinkin, että mitäs. Mitäs mätäs. Vähän mätäs mehua. Oikein mitään muuta kuin fuseboksin korjaamista. Niin semmonen tehtävä tehdään täällä. Pääseeks ton? Ei. Se on se toinen puoli siellä. No kuulostaa jotain korppikotkilta kun noi kuolee. Se toi alas meneminen on kyllä välillä vaikea. Mä viukuttaa tätä enkkua sen takia aina, vaikka sitä on niin vähän. Voisin kuvitella, että johtuu siitä. Joo, toi oli toi, mihin ei pääse. Ja matka jatkuu. Mä en mitään hajoa, miten sinne Medic Bay 3 toiselle puolelle mennään. Niinku kaikista raskainta, että sä oot kyykyssä ja ammut eteenpäin ja silti ne niinku... Ne on varmaan liian lähellä, niin toi ei sit jotenkin osu toi... Tuolla aseella. Täällä se ei voi olla, kun tämähän on suljettu tää paska muutenkin. Eikö se nyt ollut toi Alien Corridor, mikä on suljettu? Käydään siellä asepajalla. Tää on se Medic Bay ja sit se asevarasto, niin käydään niissä molemmissa. Vaikka sit Medic Baystä pääsis Medic Bayhin. Saattaa muuten ollakin. On. Eli Medic Bay 3 ja Medic Bay 8 on vähän niinku yhtä. Okei. Okay. Jännä, että ne on niinku tälleen samalla tasolla, vaikka ne on toinen on ykköskerroksessa ja toinen kolmannessa käytössä. Silti ne on vaan tälleen samalla tasolla. Tää. Mikä minä olin tuomitsemaan tätä arkkitehtuuria. Mene kyykkyyn, voi... Ai se ampu ton tuolta ylhäältä sitten. Nonnii! Selvä peli. Ihan väärä. Eikä pitäis mennä noitten... levyjen läpi. No nyt se tehtävä on ehkäpä tehty. Otetaan täältä nää luodit. Saaks täältä edes mitään fiksuja luoteja? Tosta saa yhden. Tosta saa toisen. Hei, älä spavnaa noin nopeesti. Ei oo kivaa. Kenelläkään enää, hei.
kyllä hahmottanut yhtään tuolta. En kyllä kattonutkaan siellä, kun mä katsoin mun luotimääriä. Joku kissa kuorsaa ja mä veikkaan, että se on se lihava, jolla on astma. Ihan vaan niinku viiliveikkaus. Hei! Antakaa nyt juoksi jokin tikapuille ilman teitä. Mä en jaksa koko ajan tappaa teitä. Sais juosta joskus vapaasti vaan niinku paikasta A paikkaan B ilman, että tarvii mennä kyykyssä ja katsoa, että joku tommonen tulee naamaa. Aina joku on tulemassa naamaa. No, miksi tää ei voi niinku oikeesti olla semmonen, toi vähän niinku hakeutua tässä. Mennään sit täyden. Nokka ylöspäin. Nonni, päästiin se tehtävä. Etiäpäin sano mummo, riippuen avaruusaluksessa. Oli ärsyttävä tehtävä, koska siinä ei nähnyt heti mihin pitää mennä. Mission impossible. These things are like machines. More prisoners are being held in Furnace Area 6. Furnace Area 6. Hei. Ei mennä Furnace Area 6. Please. Ei mennä. Mä en oikeesti haluais mennä sinne enää. Jos sä haluat mennä, mene, mutta minä en mene. Mistä tyhjästä noinkin ilmestyt on yhtäkkiä sieltä, ei se kävi täällä tutkimassa, viedään ne pois. Nyt kun se on tosin tehty, niin he viedään ne prisonerit takaisin sinne. Me ollaan vähän 200 IQ-alieneita. Time to waste some alien butt, tai jotain, en tiedä mitä se olisi sanonut siinä. Mennään sit furnaseen. Maha furnaseen, kun astun furnaseen. Siellähän se näkyy, se on ristiin naulittu ensimmäinen ihminen. Tuli oikein niinku jarrutti siihen reunalle, siihen letkeelle sieltä, että he et pysty hyppään tähän. Saatana. Hyvä tekoäly. On hiljaa tänne, en päässyt sua ollenkaan. Tosi ärsyttävää, kun pitää viippua koko ajan. Ja niin. Bosin kautta eteenpäin. Kaksi tehtävää Stake kakkosessa enää. Toivottavasti ei ole olemassa mitään Stake kolmossa, oli hyvä huoli. Oli fiksu ja hyvä ratkaisu. Mikä tommonen kehittyneen aikuisen. Päätös. Eka. Olis pitänyt taas laskea ne, montako niitä oli. Mutta kun noi, on kyllä tommoset, että noi hyppää noi siniset vasta. Lopettakaa se hyppiminen, kun muuten mä olisin vaan niinku kivoja noi, ihania noi ensimmäisen asteen naamaan tunkijat, kun ne tota ei hypi tolleen. Niitä pystyy juokseen ohi ja hyppäämään rauhassa ja olevaan sieltä. Jee. Mutta sitten noi siniset, kun ne hyppää vasta. Se ei oo mukavaa ollenkaan. En tykkää sen. Noin, täältä on nyt vissiin kaikki. Tuolta alueelta. No Furnace on silleen helppo, kun siinä on se tietokone vieressä. Ei tarvitse silleen sekoilla mikä kovin pitkä. Siis meniks mä nyt jo tän koko tän puolen furnasesta? Ei kai sentään. Vai menikö oikeesti? Tais mennä. No en mennä, kun tuokin jotain luoteen. Vai onks noi sit vaan sen toisen alueen? Ei jumalauta, en mä tiedä. Mä menen medic bay kyykyssä. Katsellaan sitten Medic Bayn jälkeen. Niin se vikatehtävä on varmaan se Fuse Box helvetti siellä yhdessä mestassa. Mä
riittää mulle. Ei jumalauta, jos ei tuu yhtään vastaan. Kun menee tonne, niin ei voi tulla sit heti, kun kääntää se niinku naaman takas tulosuuntaan, niin sit se onkin yhtäkkiä nyt pieni joku kolme sekassa. Ei voi toimia sillä. Sit Ferns. Noin. Sitten katsellaan. Mistä löytyy hossuja? Siitä. Vähän epäilyttää, että se osuu vain kaksi ja toisella puolella. Ei. Lopet. Mä en muista kautta jaksa muistaa sitä, että teette. Niin. Mikä tästä on yöhön aika? Mulla on semmoinen muistikuva, että... Sieltä ei pääse mihinkään muualle. Se on toi kakkoskerros, missä mennään eteenpäin. Tää on tyhmä, kun hypystä ei voi ampua alaspäin. Aha, tuokin napaa. Ohi ampunut. Meillä on edelleenkin ongelma se yksi, joka oli tuolla, aivan se saatettiin noin toisen furin sen oven takana. Koska eihän tästäkään, vitsi kun voisit lähteä niistä tikapuista silloin kun mä haluan. Niin, kun eihän tästäkään pääse niin oikealle edes missä se oli. Aika hyvä väistöliike. Ja sit kaksi hyppyä toinen putki, ihan niinku jäisi joku hyppynappi pohjaan. Joo, ei tää ollut. Jos on olemassa joku stake 3, niin mä kyllä sanon, että mä en jaksa millään tehdä samaa. Niinku samaa läjää tehtäviä ihan vaan vähän eri ympäristössä. Niin. Siis pakkohan se on silloin tehdä, jos on tehtävä, mutta niinku... You know what I mean. Jotkin veikkaan, että tää tehtävä ei mennyt vielä läpi. Ei. Siellä on se yksi. Mut miten sinne mennään? Toi meinaa. Tossa toi palkki on ainakin semmonen, että se läpi voi kävellä. Onkohan mä vaan... Jotenkin aivopierrullut tän homman. Se on hyvin mahdollista. Tosta ei pääse. Tänne jos menee. Toi se ratkaisu. Toi pyöttö. En mä tiedä. Enpä mä siihen voi mennä, kun vaan täältä sit takaisin. Ei tonne voi hypätä. Musta tuntuu, että mä en oo vaan juossu näistä läpi.
Watch your back. That's all we need. A power outage in Assembly Hall 2. We'll have to repair the fuse boxes. Mähän sanoin. Joo, se on toi. Assembly Hall 2. Oliko se nyt siellä alhaalla sitten? Ei. Se oli. Missä se oli se SMP Hall 2? Hangar Base, ei tossa SMP Hall 2, okei. Okay. Ei, se on toi tokakirjas. Joo, mä menen Medic Bayhin eka. Ihan vaan sattuneesta syystä. Sitten SMP Hall. Oli se tommonen niinku, se ei oo tommonen takaseinä ovi, vaan tommonen sivuseinä ovi. Tämmönen. Se SMP Hall siinä tokassa kerroksessa. Nappi. Jopas niissä oli paljon enkkuja. Parempi varmaan lähtee takaisin päin. Ihan vaan koska... Miksipä ei? Miksi väistää miljoonia vastustajia ihan vaan, että saisi mahdollisesti 100 niin... Voi käydä silleen, että sit käy huonosti. Sitten vaan korjataan ne fuseboksit. Bokseus. Come on! Sitä tiputtautuu niinku tuolta platformilta. Siinä ilmassa ei voi ohjata sitä, että se vaan sitten on tolleen niinku tippuu luoti suoraan alaspäin. Vähän huolestuttava määrä spawnaareita sinne. Kaikenlaisia. Pettimönkiäisiä. Aha! Eikö mukaan mennyt 100? Mun mielestä oli täydellinen ajatus. Fiksattu. Tuo hypätessä voi ohjata, mutta sitten jos se tiputtaudut, niin sitten ei voi. Se on jännä ominaisuus. Ei halunnut tuottaa taas se tikapuissa niinku omilla avuin pois, piti hypätä. Kun yleensä riittää, menee tolleen ylös asti. Oliko se nyt siinä sitten? Stage 2 complete. Tää on ihana, kun tästä voi ampua joka kulmaan nykyään. Jännä, että ne on näin kehittynyt vuodessa. Sen Sega-pelin pohjalta. Sitten terminaalille vaan. Siitä. What? That's all we need. A power. Outage in Assembly Hall 2. We'll have to repair the fuse boxes. Ah!
Niin mun pitää mennä tohon paikkaan, missä on toi vino silta. Myös. Mistä sinne mentiin? Missä tonne vinosiltaan mentiin? Kun ei sinne tuolta SMP-haalista pääse. Eihän se toi hangar bay sitten oo. Itessä. Mitä mä painan? Tai graphics paska. No. Ei ollutkaan niin helppo ja hauska kuin mä kuvittelin. Onks tää se vinopaikka? Tässä on ainakin tämmönen vino silta. Eihän tää se paikka, tähän on hangar bay. No mistä mä pääsen Assembly Hall 2 toista reittiä? Nyt kyllä niinku en millään jaksais tämmöstä. Ei, olisiko toi ovi? Oisko? Oisko? Ois! Jumalauta se ois! Siinä on se loogista, kun nää on ihan lähekkäin. Hyvä! Täällä on joku hossu siinä. Se oli siinä. Nice. Tää hangar bay on jotenkin inhottava, tää on ihan sikana vihuja. Nyt ei tarvitse kerää aseita ja muuta, kun ne vissiin ainakin me ollaan tosi staken vaihdon kohdalla kuitenkin. Jos tässä on olemassa stake 3, mutta mä oon aika varma, että tässä on stake 3, koska kolmas kerta toden sanoo ja kolme kertaa on hauska tehdä kaikki samat tehtävät vähän eri sanoen. Stage 2 complete, password mastered, mähän sanoin. Tunti 10 meni siihen. Stage 3, get ready. Save toho ja ensi kerralla jatketaan. Sitten Stake 3:sta. Tää onkin aika pitkä peli. Mut ihan hauskaa edelleenkin. Silleen niinku, mä nyt käyn kattoo vähän minkälaisia tehtäviä siellä on, mutta mä oletan, että ne on ihan samanlaisia taas. Tästä noi punaiset nyt sitten. Kiva, kun tossa on luoteja ainakin heti. Ready and waiting. Operation Rescue. Slaughter High. Operation Neptune. System Failure Downtown. Tää kuulostaa lopulta. Lopunauta. Jätetään tää vika Stake kolmanteen pelikertaan ja katsellaan sitten, mitä tapahtuu. Josko se menisi läpi. Todennäköisesti menee, kun on toi vika Stake, mutta kovin vaikeita on ollut tähän kaasti. Että niinku, siitä se lähtee taas. Ensi kertaa vaan ja näkemiin.